mun työskentelytapa on aika semmoinen intuitiivinen, että mä en luonnostele juurikaan näitä mun töitä. Että mulla saattaa olla hyvinkin kepeä ajatus siinä, että mitä mä haluan ruveta vaan tekemään. Ja tässä työssä mulla oli ajatuksena oikeastaan tehdä aivan semmoinen rehellinen omakuva, oikeasti sellainen niin kuin näköinen ja anatomisesti oikein ja realistinen ja näin. Mutta niin kuin mulla yleensä tuppaa käymään, että se työ vie mennessään, niin mulla se mielenkiinto ikään kuin sitä semmoista todellisuuden toistamista kohtaan niin kuin häipyä. Mä rupesin miettimään, miten mä saan tästä työstä itselleni mielenkiintoisemman. Ja sitten siihen mä rupesinkin tekemään tätä toista kasvoa, joka on niin kuin tavallaan olen käyttänyt tätä mallina ja toistanut siihen kasvon. Ja mä itse niin kuin tunnistinkin jotenkin, että se on niin kuin enempi mun näköinen, tai jotenkin mä tunnistan siitä enemmän itteeni kuin sitten vaikka siitä fyysisestä yritelmästä. Sehän nyt on niin kuin sitten, tämä teos on muotoutunut itse asiassa aika pitkän ajan kuluessa, että tämä on varmaan ollut mun työhuoneella vuoden ja mä oon sitten katsellut näitä kaksia kasvoja tässä ja siinä on se niin kuin tavallaan se kesken jäänyt yritelmä toistaa itteeni ja sitten siinä on se tavallaan kesken jäänyt yritelmä mun semmosesta ehkä semmoista omasta sielunmaisemasta ja sitten mä itse taiteilijana katon sitä ja näen vielä sen oman heijastuksen tuosta pleksistä, niin siihen tuli sitten se ajatus semmosesta, että tässä on niin kuin ainakin 3 minää ja semmoinen itsensä kohtaaminen ja siitä on tullut se nimi kohtaaminen. Siinä on semmoinen jännä tai sattuma oikeastaan, että mä sitten jälkikäteen vasta törmäsin tämmöiseen kirjaan, joka on samanniminen ja jossa niin kuin on tämmöinen jungilainen tulkinta William Blaken semmoisista kuvituksista. Ja musta se on ihan siis semmoinen, niin kuin, mua ei haittaa ollenkaan, että yhdistyy vaikka tämmöiseen jungilaiseen niin kuin yksilöitymisen psykologiaan, vaikka se nyt ei sillä tavalla ole suoranaisesti ollut lähtökohtana. Ja tässä pinnassahan on näitä tavallaan tämmöisiä kukkasia ja tägejä ja täkimäisiä elementtejä ja vähän niin kuin semmoisia sotkuja, että tämäkin on tullut sitten siinä ajan myötä, että kun mä oon katsonut sitä teosta ja se on tuntunut siltä, että se ei ole vielä valmis, niin mä oon sitten niin kuin tavallaan antanut luvan ja käyttänyt hyväksi sitä semmoista, niin kuin, että mulla on oikeus ja vapaus tehdä tälle maalauspohjalle niin kuin mitä mä haluan. Silleen just intuitiivisesti, että okei, että mä haluan maalata kukkia. Ja mä oon sitten pyrkinyt, että mä en suodata sitä halua, että mä oon sitten alkanut googlettanut vaikka Van Goghin kukat ja alkanut toistaa sitä. Ja sama homma niin kuin näissä täkeissä ja sotkuissa, että jos mä oon vähän ärsyttänyt, niin mä oon sitten antanut mennä. No ei oikeastaan paljon, että tokihan kun se työskentely on semmoista jatkumoa, niin että tämähän on sillä tavalla niin ylipäätään tämä sarja, että mitä mä oon niin työstänyt sitten useamman vuoden, että on silleen taas niin kuin muutosta aikaisempaan, että minä pitkään maalasin ihan mustavalkoista ja sitten se oli semmoista monokromaattisempaa ja sitten pikkuhiljaa on tullut tämä niin kuin tämmöinen, että mä en oikeastaan suodata sitä väriä tai mieti mitään väriä, että mä niin kuin menen ihan semmoisella lapsenomaisella tunteella vaan, että musta tuntuu, että tuohon voisi laittaa keltaista ja siis semmoista, että sillä tavalla tämä on semmoinen niin kuin osa sellaista niin kuin muutosvaihetta tämä työ myöskin. Ei varmaan suoranaisesti en voi sanoa sillä tavalla, että ehkä sen kanssa mikä tässä työssä on mulle niin kuin uutta on, että ylipäätään se niin kuin näyttää tai nämä henkilöhahmot tai hahmot on jossain tilassa. Että sillä tavalla niin kuin paikka, mutta ei välttämättä mikään tietty paikka ole ollut mielessä. Se on, että aikaisemmin ne on vähän enempi niin kuin leijunut mun maalaukset siinä pinnalla, että kasvojahan mä oon niin kuin aina maalannut, mutta että se, tavallaan se tapa, millä mä käsittelen, niin se on niin kuin muuttunut. Ja se varmaan onkin se mun semmoinen työskentelytapa, että ikään kuin se pysyvä elementti on ne kasvot ja sitten mä työstän niitä eri tavalla ja ne kertoo sitten eri asioista. No tavallaan tämä ja ne muut, mitä on niin kuin työstänyt tässä rinnalla, niin että on siinä se semmoinen, ehkä se kerroksellisuus myös ihan niin kuin maalauksen kannalta, että sillä tavalla se tuo, koska niin kuin tässä pleksissähän pystyy maalaamaan taakse
eteen, sä pystyt pyyhkimään ja näin, että se tietyllä tavalla sitten on muokannut sitä mun ajattelua myös sitä maalauksesta. Ei tarvi pohjustaa eikä mitään, ja mä tykkään siitä, että se pystyy pyyhkimään ja se liukuu se väri ja se ei imeydy siihen. Eli mä voin aina olla hirveän niin kuin rohkea, koska mun ei tarvitse pelätä, kun mä pystyn aina sen poistamaan, niin se sen takia niin kuin valikoitu silloin aikanaan. Ja tosiaan, että lähtökohta oli se, että mä löysin vaan semmoisen pleksin palan. Mulla oli pienet lapset ja mä halusin päästä maalaamaan, mutta mulla ei ollut millään niin kuin aikaa tehdä sitten sitä maalauspohjaa. Mä maalaan tolleen ja mä tajusin, että tämä on niin kuin mulle sopiva materiaali. Siis tavallaan mulla itselleni oli jotenkin niin kuin kauhean vapauttavaa siis nämä kohdat. Että mä en tiedä, että siis siinä vaiheessa, kun mä tein tätä taulua, mä mietin, että mikä tässä niin kuin vielä on, tai mikä tässä niin kuin häiritsee. Ja se on sitten se, niin kuin se katse. Ja sitten just se helpotuksen tunne, että ei mun tarvii näyttää, mun ei tarvii olla ehkä niin kuin avoin, että mä halutessani mä voin nimenomaan tehdä tälle teokselle, mitä mä haluan, ja mä voin sotkea, ja se ei niin kuin pilaa sitä teosta, vaan se tuokin siihen jotakin lisää.